se työharjoittelun merkitys on sellainen, että siinä huomaa, että on itse päässyt kehittymään, että ei ole enää samassa pisteessä kesän jälkeen kuin ennen kesää. When you are a student and you're always just inside the school, you don't really know how it's like in the real world. Mä pääsen käyttämään niitä koulussa opittuja taitoja sit siellä oikeassa työpaikassa ja sitä kautta myöskin kehittämään sitä vielä pidemmälle, koska koulussa voi vaan oppia minun mielestä tietyn verran asioita. Se antaa kuitenkin ehkä semmoisia suuntaviivoja, että mitä työtä sitten mahdollisesti haluaisi tehdä ja vahvistaa semmoista ammatillista itsetuntoa myöskin sitten sille opiskelijalle. Se on hyvin eri asia tehdä sitä oikeassa työelämässä kuin opiskelijakavereille vähän pelleilen tuossa. Mutta älyttömän suuri merkitys on oppimiselle. Hyvässä työharjoittelupaikassa niin se palvelee sekä sitä opiskelijaa että sitä työpaikkaa. Molemmat voi oppia toisiltaan, että se opiskelija, kuka tulee niiden tuoreiden ajatusten ja oppien kanssa sinne työpaikalle, niin voi niitä tuoda toivon mukaan sitten siellä työharjoittelupaikassa myös ilmi. Almost every day we have this stand-up meeting, so it's a time for you to tell everyone what you've been doing, what you're planning to do. It's a very good way for me to tell them if I'm having problems with something, if there's something they can help me with, and it's also a good time for me to speak out if I'm having too much work. Hyvä puoli on siinä, että sulla on se hyvä työympäristö, ne ihmiset, joiden kanssa teet työskentelyä siellä, ottaa sut yhtenä heistä niin sanotusti sinne, vaikka oletkin vasta harjoittelussa. Ja toinen asia on sitten se, että sä pääset näyttää sitä sun omaa ammattitaitoa siellä ja pääset sitä sitten ylläpitämään ja kehittämään myöskin niin kuin sinne saralle, minne olet lähtenytkin. Harjoitteluohjaajalla on myös suuri merkitys, minkä verran antaa vapauksia tehdä, minkä verran tuo sitä omaa tiettyä näkökulmaa. No hyvä työharjoittelu, niin sehän alkaa sillä perehdyttämisellä ja sitten päästään osaksi sitä tasavertaista työyhteisöä. Et meillähän se meni sitten silloin, kun mä olin Harkassa, niin mä en ollut se kahvinkeittäjä, vaan kahvinkeitto kuului jokaiselle ja sitä opeteltiin myös yhdessäkin jotenkin uusien työntekijöiden kanssa, niin mä pääsin olemaan siellä riveissä ihan yhtä lailla samanvertainen kuin muut. Harjoittelupaikkaan voi tuoda juurikin niitä oppeja, mitä on niin kuin saanut sieltä koulusta, niitä valmiuksia, mitä on opetettu. As a student with no prior experience, you get to suggest new things that maybe they haven't thought of before. Paljon intoa, energiaa ja tietynlaista semmoista freshia näkökulmaa myös. Se voi haastaa myös sitä työntekijää tai harjoitteluohjaajaa, että voi olla silleen, että joutuu kohtaamaan sitten ohjaaja itsekin tavallaan itseään sen opiskelijan ohjaamisen kautta. Ohjaaminen oli mulle tosi merkityksellinen asia, koska pääsin työnantajan kanssa puhumaan tosi avartavasti omasta osaamisesta ja sai paljon tukea siihen oman osaamisen arviointiinkin. Ottaa huomioon sen, että millainen opiskelija sieltä tulee ja sitten vähän yhdessä voi suunnitellakin sitä, että millaista ohjausta tarvii ja kuinka paljon haluaa ottaa sitä vastuuta sitten jatkossa. Toivoisi semmoista ihmistuntemusta tietyllä tapaa. Osalla saattaa olla jo aikaisempaa kokemusta paljonkin työelämästä, että on vaikka alanvaihtaja, tai sitten voi olla henkilö, kuka on tullut vaikka lukiosta suoraan kouluun. Pistetään harjoittelija itse miettimään asioita ja ehkä ottamaan jopa selvää, vaikka helpompi tapa olisi sanoa, että se asia on näin. Mutta se oppiminen tapahtuu semmoisen kyseenalaistamisen ja itse tiedon hankinnan etsimisen kautta. Palaute on ehdottomasti tosi tärkeää, koska jokainen haluaa kuitenkin kehittää itseään ja sen harjoittelun tarkoitus on se, että päästään kehittämään itseään. Et ainakin itse olen huomannut itsestäni sen, että kun mä oon saanut palautetta jostain, niin mä sit osaan enemmän huomioida niitä asioita, mihin mä oon saanut kritiikkiä. Sen palautteen mukaan sä saat käsityksen omasta taitotasosta ja siitä, missä osa-alueessa minä on hyvä, mitkä on mun vahvuuksia ja missä olisi kehitettävää. Et ilman palautetta pelkkä tiedon imeminen, niin siitä jää tosi iso osa pois. No ehdottomasti se, että ennakkoluulojen poisto ja henkilökohtainen tutustuminen ihmiseen on tosi tärkeää. No ehkä se, että ihan rohkeasti vaan laittaa niitä hakemuksia tonne Karelian ammattikorkeakoululle ja sieltä saa hyviä opiskelijoita harjoittelua ja sitten jos tarvii työntekijöitä, niin siitähän on hyvä sitten palkata semmoinen harjoittelija töihin.
kannattaa ottaa harjoittelijoita. Siitä on varmasti todennäköisemmin enemmän hyötyä niin kuin työpaikalle, työyhteisölle kuin siitä, että ei oteta niitä. Voi tuntua semmoiselta, että otetaan tänne joku ja sitä joutuu ohjaamaan. Joutuuhan sitä totta kai ohjaamaan, mutta vastapainona on ne asiat, mitä niin kuin sieltä voi antaa. Mun mielestä on tosi mukavempaa, että voitaisiin lähteä esimerkiksi käymään jossain vaikka just lounaalla ja sitä kautta jutella niistä työasioista. Ja sitä kautta pystyy myöskin vähän arvioimaan, että onko tämä persona ehkä hyvä meidän työympäristöön ja tämmöistä. Että siitä saa jo ensimmäistä kosketusta siihen työntekijään sitten. Niin. Varmasti se, että opiskelijoita ihan rohkeasti vaan ottamaan mukaan, koska tämän päivän opiskelijat on kuitenkin sit niitä huomisen työkavereita. Vastatkaa puheluihin. Se on eikä mitä mä haluan sanoa vielä.